Emil Vinni. Häntä ennakoitu ensi kesänä NHL-draftissa, joka jopa menemään ensimmäisellä kierroksella. Sitten kiekko Risto Ronkainen! 1-0! Mikä startti kotijoukkueelta tähän otteluun? Ja Miku Ronkaiselle uran ensimmäinen mestismaali ketterän paidassa. Ei olisi kyllä kotijoukkue parempaa starttia tälle mestiskaudelle voinut saada. Sitten seuraavaa paikkaa 2-0! Se on Ossi-Petteri Jaakola mestis debyytissään, joka naulaa. Mestis uran ensimmäisen maalinsa. Painava taklaus keskialueella. Kompe. Loukasvuori. Siitä on karkaamassa ketterä jopa 3-1 vasta Haaparalta. Raviskisen oikealla. Raviskisen 3-0! Ketterä tekee tällä hetkellä jokaisesta paikasta. Ja Andri Ravinski, se mestisuran ensimmäinen. Kiekkopojat vierailee hyökkäysalueella, mutta sieltä kyllä ketterä todella nopeasti kääntää. Jaakola. Jaakola, nyt tulee ketterä kahdella kahta vastaan. Jaakola erkuttelee! Mitä maaleja! Siis herran jästäs pitää maaleja! Aivan käsittämätöntä. Nyt on Joona Lankisen vuoro. Nyt ottaa kiekko pelkkä päätöstä, alkaa erikoisen pompun ja erikoisen äänen. Sen myös sitä myöden pitää. Ketterä saa kuitenkin paineen hyökkäysalueelle. Reveni. Näitä ei kyllä liikaa. Sen 4-0 maalin jälkeen ollaan nähty. Sieltä tulee viides. Melkoisten pomppujen kautta syntyy sitten tämä osuma. Maalintekijänä Miku Ronkainen, illan toinen. Jotenka hänen uransa uudessa joukkueessa alkaa aika kivalla tavalla. Hänet liimataan laitaa vasten. Koivistoinen, hieno syöttö, mutta Niemis Ruusi torjuta, mutta ei, se menee lopulta maaliin. Vieraat tulevat tulostaululle mukaan. Aika sekavan oloinen tilanne, katsotaan hidastuksesta vielä uudestaan, mutta Taneli Kovaniemi taitaa olla maalin tekijänä. Kajaanin hokista täksi kaudeksi kiekko poikiin. Tämä Koivistoisen syöttö on aivan loistava. Se valuu tuolta Russin jalkojen välistä. Siinä nähdään kuitenkin kahteen otteeseen Russin patja liikkuu eteenpäin. Mutta russilaisilla kyllä hajuaa ole, että missä kiekko on. Maali hyväksytään. Suurin osa kaudesta meni IFK A-junioreissa. Pelasi U18 MM-kisoissa ja sieltä tulee sitten Haaparannalle maali. On hänen vuoronsa nyt niitata seuraava ja ylivoimalla lopulta tulee tulosta. Hyvä toimitus viivasta ja mä Haaparanta ohjaa kauden ensimmäisensä. Ja ketterä uudestaan viiden maalin johtoasema. Taidon väärä kätinen tuo syöttöön, syöttö jää sen verran taakse ja se vastahyökkäys hetkeksi pysähtyy. Ketterä kuitenkin punnertaa meidän kulmasta kiekon kanssa pois ja mikä laukaus! Aapo Sareelle 7-1! Nyt lähti sellainen moukkari, että se kumahtaa siellä maalin raudoissa edelleen. Akseli Mäkinen laittaa Tuomolalle, mutta laukaus epäonnistuu. Kristian Kope karkaako läpi ajoon saakka. Tuomola pyrkii luistelemaan hänet kiinni. Kompe! Mutta yritys rystytä suoraan Ruusia kohdia. Pää ylhäällä katselee, mistä löytyy Suomia. Karhapää lyö eteenpäin. Vielä viimeiset 20 sekuntia pelataan. Jaakola, pääseekö purjehtimaan läpi ja saakka Jaakola! Vähän jää puolittaiseksi tuo yritys. Tuomola. Tuomola kierrolle, nyt aivan vapaana Akkila, mutta ei saa tehtyä. Ei se ei ketterä näköjään aivan joka paikasta tee tänään. Hyvä rauhallinen peli.
eli Isikuusolle keskustaan. Hyökkää ja mä tulee sitten kiekko kasaan, hyökkää alueelle. Vaittinen pelaa keskustaan ja sieltä toinen kiekko pojille. Maalitekijänä Riku Vähäniitty, joka hänkin sitten tekee mestisuranne ensimmäisessä. Hänellä muutama peli plakkarissa on tuolta aikaisemmilta kausilta. Viimeiset kaksi kautta Jyväskylässä. Hän sellainen pelaaja, että aina kun saa kiekon, ei oikein ikinä tiedä minkälainen ratkaisu sieltä sen kanssa tulee. Meriläinen yksi kiekon risto hänelle lisää. Neppi sinne takatolpille. Siellä on Kristian Kompe. Karapää irtokiekkoon. Sitten Peter Reke 7-3. Tärkeitä onnistumisia vieraille nyt tähän kolmanteen erään, Jonas Peterek. Liiri lähettää laukauksen yli maalin, Ronkainen. Ronkainen neppimaali edustalle, saadaanko sinne survottua? Saadaan lopulta. Jani Taskula maalin tekijä entistä seuraansa vastaan, 8-3. Jotenka ketterälle ylivoimallakin tulee heti onnistumisia avauspelissä. Syöttö pisteille, eli Miku Ronkainen tänään 2+1. Ensimmäisessä ketteräpelissään sitten seuraava. Ja Akseli Mäkisen vuoro. Loppuitakaan aika koominen on tämä. Loppu vielä tää peli. Taisto on tauonnut. Ketterältä kliininen, todella kliininen startti tähän kauteen. Urjetulla pulkemat 9-3 tänään Imatran jäähallissa.